pantiin tämä prosessi liikkeelle ja niin se viime sunnuntaina hienossa tilaisuudessa tapahtui. Onneksi olkoon tästä. Kiitos. Näytätkö sitä sormusta, saako sitä nähdä? Hieno sormus. Ja toi on siis viime sunnuntailta koskettava tilaisuus, kun te olette nyt niin kuin virallisesti. Nyt saa sanoa puolisoksi. Kyllä, nyt saa sanoa puolisoksi. Ja silloin tiistaina vielä ilmoitin, että siviilisäätyni ei ole vaihtunut. Nyt se on niin kuin muuttunut. Mm. Kävitsä jonkinlaisen niin kuin Jaakobin painin tuossa viime viikon aikana itses kanssa vai julkisuuden kanssa vai mitä sä siihen pohdit? No, varmaan vähän sitäkin ja vähän Matikin kanssa painittiin, että miten tämä asia kulkee eteenpäin. Itse kukin voi miettiä, että ei nämä nyt ole niin helppoja asioita. 50-luvulla Savossa syntynyt mies, niin ei nämä asiat ole ihan niin helppoja ehkä kuin tuossa Aleksanterin kadulla julistaa ja kertoa, että tässä on hirveän paljon tällaista taustaa myös mukana, että mä toivon kuitenkin, että ihmiset niin kuin ymmärtää sitä, että me ollaan ihan kaikki edes samanlaisia, vaikka joidenkin mielestä ollaan samanlaisia. Mm.